Laitetaan nyt se kuva. Me testataan. Tsing! Mä pelaisin tästä näin. Mä istuisin tässä silleen, ei Moi. se voisi paitsi tässä. No, moi! Kuulit sitä. Nyt vähän nopeampaa. No pääsee sinne Slenderiä pakoon. Tuolla on ensimmäinen lappu. Noniin. La. Kyllä tää vois vähän nopeampaa silti mennä. Tässä on se paino. Joo, Epäpaino. siitä. Noniin. Näytä! Näytä jo! Siinä eka lappu. Se on puus eikä tornis. Se on puus. puus. Boss. Boss. Sitä mä sanoin. Don't look or it takes you. Okei, nyt mennään juostaan! Ääni. Nyt alkaa se noitarummutus. Nyt pitäisi katsoa varmaan vähän ympärille. Ei tarvitse. Tarttee! Mikä se on? En mä tiedä, puu! Minne päin pitäisi mennä? Hyi. Tuota mä vissiin. Seuraava Ei. oli siellä kivellä. No täällä on Täällä on tää. tuo vitun auto. Joo. Joku roska suussa. Täällä on yksi. Vittu mä sen vitun. Saa. Hyi. Ei tuon sisällä tarvitse mennä ei kai. Ei. Se on automaattinen kuolema meillä. No niin, siinä toinen lappu. Oh. Leave me alone. Jätä sä mut rauhaa. Ota nyt se vitun lappu siitä. Niitä on 2 Onks lappua. tuolla? Ei. Meillä on 2 lappua nyt. Tää on maailma. Ei, me ei nähty sitä vielä, mutta kun se näyttää meni tuommoiseksi, niin se oli tosi lähellä. Niin. Apua. Ehkä mä painelen mitään nappulaa, kun mun sormi meni. Se on nyt kohta niin syvällä nenässä, mä rapsustelen aivoja. Joo. Mutta kun täällä puullahan on yksi. No niin onkin. Eikö se on se, mikä mä otin ensimmäisen? Se on kivellä se 3. Tai se yksi, mikä me ollaan aiemmin. Ei nyt kiertä mitään rinkiä, kun se tulee perässä. Mennään vaikka tuonne sitten. Täälläkin missä me ollaan? No en minä tiedä. Se vain meni. Oikeesti itku. Varmaan naapurit tulee kohta sinne. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Joo, mentää vähän nopeaa. Vähän Slenderi. Ja se, että mitä nyt kokeile itse. Joo. Just näin. Se on true pahikset koviksi kauhuleffoja. Paskat.